Nyt on tokakin versio tähän pätkään, ei tätä nyt biisiksi voi sanoa. Varsinkaan kun ei edes oma biitti. Rippaa vaan muitten biitit. Ai niin, laitetaan huppu päähän, hei. Tälleen. On uskottava. Miten liikaa. Ei tarvitse pelätä kadulla. Mut tässä on, joo, tokassa versissä about yhtä randomit sanat kuin ekassakin, että semmoista. Katsotaan mitä tulee. Muutakin kuin paha mieli. No ei kai. Armoin Mikkelistä maailmalle, eka YO ja sit Vekaralle. Piti tulla isoden sähköalalle, mutta ei se paska tuntunut omalle. Mikä ois sit se mun juttu? Mikä siltä tuntuu, kun kaikki vaan puutuu? Lähimanse enkä Otaniemeen, valinta ei siis mennyt pahasti pieleen. 2,5 vuotta siellä kulutin nurkkia, eli kävin koululla ja kallistin kuppia. Ei paljon tullut noppia, Kela mulle laittoi selvityspostiin. Mutta tehdä kun ei kiinnostaa, en ollut rekisterissä opiskelemaan innostaa. Opin kyykkiä pongia pelaa ja illatkin kuluu kun Tinderi selaa. Mistään koitikuvi ottaa, ja kukaan tykkää on piisami rottaa. Pitää keksi hyvät hashtagit, eikä sit lisääntyy meitsin matchit. Sinne tuli superlaikki, mä vaan syöpöiletty tylmä swipaan raitti. Mut yks mikä pysyy on natsari, otetaan besit, mulla on superkaksari. En aina jaksa vääntää ruokaa, siksi pizzerioista mä kiitän luojaa. Jotain jos sanon, niin sanon se suoraan, netitönä tänään on huomio huuraa. Panda, laku, maito, suklaa, niitä syön penttuna aina liikaa. Sitten niitkin vessassa kunnes puplaan. On muuten ihan huikee kombo. Pandan lakupala ja Fatseri sininen suklaa. Kannattaa kokeilla. Okei, toinen verse. Kostripe perse. Mistä mä tuun tai mihin meen? Mun koti on siellä mihin käyn kylelleen. Joon itteni vesinokka eläimeksi, kunnes tunnen tulevani onnelliseksi. Joon öljii veski ja jallu, muita en käytä kun en vaan haluu. Silloin tällöin toivois uutta alkua, et sais töitä ja komeen salkun. Hallitus keksi nuorisotaku, mut silti mulle tuputetaan nuorisovakuutusta. Nykypäivänä pitää tehdä tulosta, eli päivästä toisaan aina samana kuin tustaa. Ei mulla mitkään listahitit haussaa, tää vaan on niin saakeli hauskaa. Jos joku diggaa, niin se on vaan plussaa. Aikainen kun luskaan näitä mien rustaa. Halusin vaan osa räpätä, väsynytä on mun lainit ja läpät nää. Kaikki ei jaksaa joka päivä, tuntuu vaan et kohta käämikki rähtää. Pentuna osasin mä kirjoittaa, se sai mut kaikesta irrottamaan. Voitin elosella, kirjoituskisassa, piti kertoa ystävyydestä tarinassa. Se kertoi Matti Murhaisesta, sen idea oli tutustuttamisessa. Elämäni koitin kai sillä käsitellä, sillä diitelit suoraan mun elämästä. Silloin myös halusin piirtää, vilimielikuvitusta paperille siirtää. Mut piirustustaidot mä perin niin säältää, piirsi suoravan, se näytti jänikseltä. Happi loppuu, piirrettää. Apuva. Nyt niin sanotusti ulos, eli out.